pelätä itse? Ei sille, että mä ajattelin, että se olisi voinut jossain vaiheessa pelätä jotain, kun ei toi näyttänyt pelkää. Tuolla yleismainintana voi sanoa, että se on rohkea. Joo. Ja onneksi se ei ole aggressiivinen. Niin. Se on hyvä. Aina tässä leikistä pikkusen osoittaa tuossa matala mörmytys ja Niin. sitten se kääntyi kuitenkin pikkusen epävarmuuden puoleessa. Joo. No sitten kun lähdetään tähän suppeeseen palautteeseen muuten, niin sehän on sosiaalinen koira. Tulee moikkaa vierasta ihmistä, lähtee vieraan ihmisen mukaan. Vähän se tuossa testiohjaajan takana hiihteli, mutta kyllä se siinä niin päätään nosteli koko ajan, että se kontaktia piti. Ja käsittelyssä ei enää sillä tavalla antaa käsitellä, vähän se siinä muuten pyöriskeli, mutta siinä ei enää rakenna kontaktia siihen, kuka häntä ei. Utelias koira, mikä näkyy aika hyvin tuossa haalarilla. Sama tuolla äänilaitteella, että se ei apuja tarvitse, kun se ratkaisee. Ja tosi nopeat reaktiot sillä oli sillä tavalla, kun se pysähtyi, niin sehän kyykkäsi ja sitten lähetti. Sama oli odotettavissa tuossa ääniherkkyydellä ja niin se toimi siinäkin. Ja pelkähän se ei niinku mitään. Eli se näkyy niissä teidän palautekierroksissa, niin kiinnostusta oli. Se kävi tsekkaamassa sitä molemmissa useamman kerran, mutta pelkoa ei mitään. Ja näin ollaan tietysti sitten tullaan niinku loppupäätelmään siihen, että sille ei jää niinku päälle mikään ja se on tosi hyvä asia. Se minkä se on selvittänyt, niin sen jälkeen se vähän kiinnostaa, mutta pelota ei pätkääkään kiinnostaa. No sitten nuo leikit, niin tietysti noin kookas koira ja lyhyt tuo väli, niin ei se nyt oikein pääse siinä niin kuin liekkeihin sillä tavalla. Mutta sanotaan, että se aktiivisuusaste hypellä tuossa teidän välissä oli alussa ja lopussa ihan samanlainen. Ja kun itse asiassa niin oli tarttuminen. Tää on ehkä pikkusen semmoinen hiassyttymä. Ja noihinkin leikkiesineisiin, niin se ensin pitää vähän niin kuin hetki ottaa ja sitten se ottaa kevyesti kiinni, tekee korjausliikkeen ja sitten se ottaa. Et tuossakin kun se taisteli taikka leikki tuon Tiinan kanssa, niin siinäkin se ensin muklutteli ja sitten kun se vääntö alkoi, niin sitten se rupesi korjaamaan ja painoi niin kuin täyden suuhotteli sen ja silloinhan sille ei enää Tiina. Taka-ajossa lähöthän oli aktiivisia, veteli saaliin ohikin, mutta se paskainen häntästä ei kiinnostanut siinä maassa enää. Sitten ja laukauksissa ei yhtään mitään, eli ei eläkään heilattanut. Tuossahan se jonkun verran sanotaan, että niin kun tuo aktiviteetti minusta kertoo aika paljon koiran hermosta siinä mielessä, että kun sinne ei mitään tapahdu, niin mitäs koiran pitäisi tehdä? Mennä maahan tuolle, kun se nyt on tuossa, taikka seistä, istua, moilottaa ja haistella ilmoja, mutta siinähän se oli niin kuin levoton, eli ääntä. Ja se ääni on tässä se, mihin suhtaudutaan herkästi, sitä ei paljon tarvitse tulla, niin se poppaa tuolla nelosyisin heti. Ei ole niinku vitoinen kurunti. ei. Mut. Sitten taas sulla muualla se minusta käyttäytyy kokonaisuudessaan niin huomattavasti paremmin. Joo. Se varmaan oli se, kun ei tapahtunut mitään. Kyllä se. Suppesti tälle ja Joo. siinä sitten iltan lukemisessa Villen kanssa kellottelette ja analysoitte tätä ruksin paikkoja. Hyvä koira. Joo, hyvä. Hyvä. Voi olla Aineesta johonkin. PK-puolella ihan mukaan. Toivon mukaan.